Pesko on tota generaattori, mä en oo niinkään jos puskekin tai voisi. Molemmat samaan aikaan. 90 metriä, entä kyllä onko? Totta kai lähtee pistää tälle. Tällä värillä. Eikö toi ole aika hyvä? Meikä on tosiaan aika mieleen. Näissä pitää olla rauhallinen. Elikkä... Toivat se heti, se on varma laite. Ettei vaan moholi alkuun yhtään. Jos moholi, niin se ei haittaa. Koska aika monta väylä vielä jää. Ootko muuten huomannut, että... Tossa on semmonen tykkäysnappi alhaalla, tilausnappi alhaalla ja sitten on kans kommenttikenttä. Saa suorittaa. Mutta mielestä tää väylä on ihan niinku tehty hunterille. Elikkä... Lähetään me tästä. Kerro vähän kauemmin. Tää on paneelia 158. Semmonen loiu kääntää koko matka vasemmalle ja sitten lopussa on se 50 metrin tunnelin aika lailla. Tää on aika helppo paneelia meidän tasan sympäläin. Okei. Okay. Saanko mä hunteri? Minkä värissä haluat? Liita. Thanks. Mä en päädy paljon. Jos pääsee 100 metriä eteenpäin, niin se alkaa olla jo voitto, koska 60 metriä pääsee aika lyhyt. Sillä pääsee vaikka sormin rullalla. Oi voi. Asutut pari kiekkoa. Käytännössä tulee tämmöinen tilanne joskus, että on tuntuvaa. 50 metriä korin, sehän on pakko saa ihan vielä, koska sä et halua jättää tuttia. Ja näitä kannattaa rentata aika paljon. Tämmösiä suoria tatsiheittoja. Hakee semmoista joku fiili, niin se saa lähteä koriin kohti. Ja katsoo kiekot, millä saa lähteä koriin. Pikku nousaa. 2,5-3. Elikkä se oli hyvä. Kaikki värit toimii. Punterilla puttiprosentti 100. Varmaan tää on meikän paras putteri, ainakin tilastojen mukaan. Elikkä jos sä oot kiinnostunut ostaa punterin ja tukemaan meikää, niin löytyy droppari.fi 15.6. kello 12.00. Elikkä sinne siis. Voivasti vasemmalle kämpäällä koko matka. Aika tiukka väli tolleen. Että... Oh. Mitä tähän niinku vetlää ja sit suoristaa? Ne. Vähän fleksis sille aikas. Vähän liikaa antsa, ehkä liian alueen kiekko. Mutta putin. Korotettu kori. Notorious. Paha mainen. Tunnettu. Tämmöisessä aika riski lähtee hakee, koska jos se menee ohi, niin se voi olla helposti 10 metrissä. Elikkä vähän niinku seiftimpää ja vähän korkeammalle kuin normaalisti haetaan. Mut kuitenkin rohkee, koska jos sitä hakee, niin se pitää yrittää. Nyt kävi kaikista pahin, elikkä yläpantaa skippi ja nyt ollaan 10 metriä. Tää on nyt Seppo Jo Olariväylä, eikö? No. Joskus 2000. Joskus Pro Tourilla taas on. Eli yleensä amatöörillä on näissä vähän vaikeuksia. Lähtee heittää alaspäin, airbound. Lähteekin ylös ja ollaan tuossa 15 metrin päässä. Elikkä nyt kun lähdetään heittää, niin reach back.
on vähän niinku peilikuva katkaistu. Tää on David Feldbergin otte. Peilikuva, eli kun halutaan heittää alaspäin, niin reach back vähän ylempää. Mutta sitten monella tulee tässä vaiheessa se, että kroppa kääntyy ja kuitenkin lähtee tuohon ylös. Eli se kroppa pitää kans pistää alaspäin, jolloin se kiekko lähtee nokka alhaalla ja sinne alamäkeen. Alamäkeen yleensä käytetään vähän ylivakampi kiekkoi, koska se rupeaa flippaa. En tiedä ihan varmaan minkä takia. Varmaan se valuttaa jotain tai gravitaatio tai jotain. Lähtee flippaa vähän helpommin. Elikkä mulla on nyt kuitenkin PA Femma kädessä. Pikku hyssy. Sen verran lyhyt kuitenkin, niin ei tarvitse heittää liian ylivakaalla. Pistää tuohon keskellä päälle. Ei edes tarvitse heittää lujaa, mutta kiekko vaan käänsi yli. Eli nyt vähän ylivakammalla kiekko. Eli taktikilla. Se kyllä hyvä flippaa. Se on rinnissä. No se peili tuli sieltä, mutta tuuli vähän piti liikaa yli. Kerran heitin tuossa päällä tätä 15 tuolla noin. Yritin kaiken yli. Vähän lipsahti ja ei oikein flexannut. Tai flexist, niin tuohon tuli alas. Hirveä jälki. Puhutaan vähän gäppeihin osumisesta. Elikkä nyt meillä on suorille korille, mutta siinä on yksi tollanen mänty keskellä väylää. Siihen me ei haluta osua, vaan me halutaan heittää suoraan korille. Nyt jos me haluttaisiin lähteä täältä puolelta tiitä, niin sehän ei olisi kauhean hyvä, koska tähän tulee puita tielle. Joten katsotaan se linja sille, että se on mahdollisimman iso. Sitten vähän mietitään, miten me päästään mahdollisimman todennäköisesti. Eli pieni hysse, mutta on käppi vähän isoneen tosta ja menee johonkin 5-10 metriä. Ja se on semmoinen aika lailla hyvä meiltä. Sitten vaan vauhit suoraan käppiä kohti. Viimeinen askel linjasta vähän sivuun. Ja se ei ole vaan kulta munille. Keskelle käppiä kaikki on ok. Tää on meikän pelikirja tähän väliin. What? Otto painaa villiin. Viidestästä kuudetta. Oliko se video? Täällä 7x4x141 metriä, helppo pore. Olit se hunkkere, metsästäjä. Se on selvä. Oh, vitsi. Mut on vähän käpeistä. Elikkä tässä missään nimessä ei haeta väylää pitkin, koska se oli ihan helppoa. Kiitos, että muu. Hei, hyvä sijoitus väylää jatkaa eteenpäin. Thank you.
summa tarkkuus saatossa. Pelta. Ei nyt ole puuhun. Proppari vittiin. Ai ei tykkää noista käpeistä. Joo. Kiitos, että katsoit videon. 15.6. tää tulee myyntiin Propparin verkkokauppaan. Proppari.fi. Ja niin, hei, kiitos tästä videosta.